Et koske tytöt. Mikäs tää? Tappaa myös sinut. Jos haluaisit. Ei, jos sanoit, et koske tytöt. Moonlight, mene äkkiä. Fiu! Hiiaa! Hähä! Juoksi mun lenkkistä. Mami, älä jätä mua. Mä koostan sitä vielä viinko. Tää jätä. Kuka olet? Ja mitä teet täällä? Kumminkin. Tule esiin sieltä. Olen nähnyt sinut siellä. Korvasi ovat hiukkasen näkyvissä. Ai näkö? On jees. Entäs sä? On Moonlight. Mitä sä muuta teet täällä? Se on pitkä päivä. Mutta vanhempani olisivat tullut aivan pieni. Mä en vaan kelpaa. Mikä sun tarvitsi on? Ja mitä sä teet täällä? Mä oon yksin. Mun äiti kuuluu aivan pieni. Yks pinna tappas. Mä oon vielä välkää. Ja sen velan mä tuun maksaa. Totta tosi. Tule. Näytä missä asun. Okei, mä tuun.